Erin, moi. Sä sait vauvan viime vuonna. Onko tää nyt eka kerta, kun sä oot ulkona? No on silleen niin kuin näin pitkän kaavan mukaan. Kyllä, joo. Mitä tarkoitat pitkällä kaavalla? Mä joudun tulee tänne tosi aikaisin ja sit se panee itse, tai siis ei pane itse itseään nukkumaan, joku muu laittaa sen nukkumaan. Sä oot ehdolla vuoden iskelma-albumin kategoriassa. Mä jaksan edelleen ihmetellä tätä. Mitä mieltä sä oot siitä? Niin, en mä tiedä. Ehkä se tota... Mä en osaa oikein sanoa. Se on hieno juttu. Se kertoo myös aika paljon ehkä siitä iskelmän niinku, sanan murroksesta myös. Että iskelmää on nykyään niinku, muutakin kuin ihan se vanha tanssimusiikki. Että se on niinku, iskelmämusiikki. Jos olisi pitänyt kategorisoida itse johonkin, niin mihin olisit pistänyt? Ehkä se on sitä, en mä tiedä. Mä saan sanoa, mä oon vähän sellainen artisti, musta tuot vaan sen väliinputoja noissa genreissä, että et semmoista ihan suoranaista genreä, mihin mä kuuluisin, niin tehdään ehkä Suomessa aika vähän, niin sitten ei voi erikseen pop-folk, folk-pop, joku genre, että ei joka musalle voi erikseen laittaa genreä. Ensi vuonna on Eerin Emma. Eerin genre, joo, se olisi hyvä. Mikä olisi hienoin palkinto saada tänään? No totta kai olisi kiva saada siitä albumista, koska se on kuitenkin se, mitä siinä niin kuin tavallaan sitä työtä, mitä tehdään, niin sen eteen nähdään hirveästi vaivaa, niin se olisi sille albumille ja niille muille ihmisille, jotka on sen mun kanssa tehneet, niin semmoinen ihana papukaijamerkki. Kerro nyt, mitä sulla on päällä, sulla on upeat vaatteet. Ai, tämä on ensimmäinen kerta, kun mä saan vastata tähän. Mulla on Ilse Jakobsenin mekko, sitten mulla on Michael Korsin kengät ja Ted Bakerin klatschi. Mä tiedän jopa nykyään, mikä on klatschi. Mikä se on? Se on tämmönen, en mä tiedä, tämmönen pikkuinen laukku, mihin laitetaan juhlan ajaksi varmaan puhelin yms. Miten sä valitset sun vaatteet keikoille? Onko sulla stylisti vai menet sä ihan omien mietteiden mukaan? No kyllä mä aika paljon valitsin itse, mutta nyt toi meidän levy, se semmonen ihana Karla, joka on myös stylisti, niin se on tehnyt itsensä korvaamattomaksi mun kohdalla. Se tuo ne niin ihania vaatteita, mitä ikinä ei oikein kerkeä, varsinkaan nyt kun on pieni vauva, niin ei kerkeä kauheasti kierrellä tuolla kaupoissa, niin se tuo aina muutaman vaihtoehdon ja sit niistä saa valita. Se on niinku unelma. Siinä voi itse täytellä vähän just kengät kävi hakee itse ja niinku näin. Kuka voittaa tänään eniten palkintoja? Oisko toi J. Karjalainen ehkä? Miksi? Sillä oli jotenkin niin hieno vuosi ja hieno levy ja mä luulen, että se on tosi paljon ehdolla mun mielestä. Tosi monessa kategoriassa, niin voisin kuvitella, että... Ja veikkaa Cheekki. Mitäs sun vuosi tuo tullessaan? Tää vuosi. Niin. Keikkoja. Sulla oli pitkän kaavan mukaan ilta. Miten juhlit? Mitä? Mitä hauskaa. Mitä pitkään? En mä tiedä. Sillä semi. Kyllä, kiitos paljon. Hauskaa iltaa.